voi vaan edelleen. Voi kääntää pikkusen lisää. Mutta ei vaan, menee vaan. Ei oo tilaa taas roikotella sitten. Ja vasenta ja vähän oikeeta ja sitten tiukempi vasen. Tiukempi. Ja heti tiukka oikee. Ja sitten vasenta lähtee loivempana ja aukee vähän. Ja vasenta sinne koivikkoon loivana menee. Ja oikee ylös kääntää jonkun verran. Siimalta kääntää lisää oikeelle. Ja vasenta pyöreänä sinne. Ja loivaa vasenta ja heti oikein nypyltä loivana. Ja siitä vähän lisää oikeita, ei oo pahan näköinen. Vähän kääntää. Ja vasen alas ja samanlainen oikee taas. Ja vasen ylös saattaa sumpattaa. Ei. Ja loivaa vasenta mennään. Sinne vaan. Ja oikein kääntää pitkänä enemmän. Ja sit vasen heti vielä lisää. Oho, ja oikein alas. Jumalauta. Ja oikeita sinne. Loivana menee ja oho. Minkälainen paikka. Ja taas loivaa. Ja vähän kääntää, saattaa heittää tosta. Ja oikein nää. Ja sit etuviisto pyöränä vaan sinne mutkatiessä. Sinne vaan. Ja pikkusen oikeeta ylämäkeen mennään. Ja vasen tuolta ennen taloa kääntää paljon ylämäkeen mennä. Niinku hyvällä linjalla. Sinne vaan. Vielä vaan sinne. Ja vasenta pitkänä ylämäkeen. Kakkosella joo. Sinne vaan menee, menee. Sitten vähän oikeenee, loiva oikee. Ja vasenta samanlaista ja oikee kääntää vähän lisää. Ja nyt tulee se tiukka vasen ennen risteystä. Siitä ja sitten 90 oikee. Sinne vaan ja noo. Ja oikee pellolla, jossa loivan näköinen on. Ja vasen vähän lisää tosta. Taitaa jatkuu nykyltä vähän. Ja taas oikeeta. Ja pikkusen lisää. Oo, sinne vaan rullaten. Ja taas vähän vasen menee, menee. Ja 90 vasen. Ei mitään ihmeellistä. Sinne vaan. Oo, ja sitten pitkää oikeeta lähtee alas. Pitkä. Ja vasenta pitkänä. Ja siitä kääntää lisää. Ja sitten oikeita taas. Vähän jatkuu. Ja notko on täyttä, mut sitten nypyn jälkeen jo takapiikkiin päin. Tosta isolla. Ei mitään, ei ollut vakavaa. Sitten isolla. Ja sitten tää iso tie mentiin täyttä. Pikkusen oikeeta. Ja vasen vähän kääntä, mutta ei paljon. Mene, mene. Talon pihaa oikeeta. Ja vasen ja nypyn jälkeen risteys taas. Tosta. Sinne, hyvä. Ja pikkusen oikeeta siitä. Taas mentiin pienelle. Ja vasenta loivana ja oikeeta loivana. Vähän kääntää lisää.
Noin, ja vasen samanlainen. Sinne vaan jatkaa vielä. Ja nyppy täys. Ja sitten kääntää oikeita, mutta ei vissiin paljon. No kääntäis nyt kuitenkin vähän. Ei voi täyttäkään mennä. Ja vasen alas samanlainen. Sinne vaan. Ja oikeita pyöränä näkyy tosta. Ja sitten lähdetään ja vasenta taas samanlaista. Sinne vaan. Noin, hyvä. Ja oikee samanlainen. Ja vasen nypyltä linjan mukaan vähän. Joo, sinne vaan. Hyvä. Linjan mukaan, sinne ei ollut linja. Onhan tossa linja. Se on sisäpuolella. Ja sitten oikeita taas mennään linjan mukaan. Oikeelle. Joo. Ja vasenta pyörii. Sinne vaan. Ja sitten oikein, ja nyt tulee huomio ja pudottava oikein ja tukkipinot. Siin tosta ensin pikku vasen ja oikein. No, onhan tämä ihan. Onhan tämä ihan. Noin. Ja vasenta taas on muuten ahasta. On. Jos et vielä huomannut. Vasen tukkipinon taa. Noo, ja sitten nyppy ja oikeita. Mäti oikeita. Väki näkyy. Ja sinne oikeita taas. Ja vasen taas kääntää. Taas kääntää. Taas kääntää. Veto, veto. Ja taas oikein. Puskat ohjaa. Sinne niin. Ja vasenta. Ja sitten tullaan taas. Talon pihalla on vasen 90. Ja sitten olisiko oikeita ja sitten vasen. Kyllä. Sinne vaan. Ja oikeita menee. Loi pahasta on. Ja huomio. Nyppi ja vasen kapea silta. On. Ja oikee ylös. Täti oikeita ja vasenta jatkuu. Ja taas vasenta. Ja sitten oikee tonne kääntää kuuselta. Kääntää. Joo, hyvä. Ja sitten vasenta siitä. En näe suoraan ehkä. Ja vasenta loivana. Ja sitten maali loivaa oikeeta. Ja jatkuu loivaa oikeeta mun mielestä. Perkele. Vittu kun en saa, että kelloa kapi.